Terve pitkästä aikaa. Ei ole tullut paljon videoita tehtyä. Ajattelin, että jos nyt aktivoitu siihen hommaan välillä kanssa. Ehkä paremmin aikaa, kun tein semmoisen pienen elämänmuutoksen, että lopetin päivätyöt ja siirryin vaan ainakin toistaiseksi vaan metsähommiin. Ja nyt on virallisesti ensimmäinen päivä niin, että ei ole. On työvelvoite loppu. Ja maanmuokkaushommiahan mulla olisi nyt tässä. Täytyy kääntää toistepäin tää ja kuvataan lisää. Joo, eli tuossa kesäkuussa tää hakattiin tämmönen 3,4 hehtaari aukko. Eli tuolla se on tuo risukasa siellä on risteys, niin siitä se lähtee sitten nää tästä teitten väliin ja tonne tiehen rajottu ja tässä tähän pihatiehen. Ja nyt mä oon hehtaarin verran muokannut tätä tässä näin ja 3,4 hehtaaria kun se oli, niin siinä nyt on vielä sitten jäljellä. Osa on niin vaikeita paikkaa, että ei taho päästä ja ei ainakaan saa mitään mättäitä tehtyä, että saa vähän raavittua kivien välistä tai niin kuin tässäkin on, niin tämmöisiä kalliokohtia, niin eipä tänne hirmuisesti mättäitä saa kyllä, että mitään taimia paljon turha istuttaa, mutta eiköhän siihen jotain. Ja pistän varmaan näihin kohtiin männynsiemeniä ja tuleehan siihen sitten luontaisestikin varmasti jotakin aina. Sitten tähän teitten väliin ja tähän pihan ympäristöön mihin pystyy, niin ajattelin laittaa koivua. Ei olisi niin sitten niin pimeä ja sakea se, kun tässä oli melkoinen kuusikko. Mulla on siitä hakkuustakin videoita, mutta en ole saanut niistä tehtyä, mutta täytyypä niistäkin tehdä joku videon pätkä, mutta tästä aukolta nyt lähti 1500 mottia puuta kumminkin, että ihan oli jo päätehakkuu kypsää kyllä. Joo, tossa näkyy vähän rajaa mihin asti on ehtinyt tekee. Tonne sit jatkuu. Kun näkyy tällaisia kivikasoja ja muita, niin vähän joutuu kiertelemään. Sitten tuolla on toi mäen päällä toi männikkö. Niin se jatkuu sit se aukko sen taakse. Tonne missä näkyy toi yhtenäinen metäreuna, niin sinne asti. Männikkö oli aiemmin harvennettu tuossa muutama vuosi sitten. Niin se sai jäädä sinne väliin kasvamaan. Mut jos mä saisin kohta kuvailtua vähän jotain. Hyppää tosta koneen puikkoihin ja sillä tavalla. Eli tämmöisellä koneella tää nyt on jossain videolla näkynyt aikaisemmin ja taas hain tämän lainaan. Eli 2,7 tonnia painava tämmönen kupota. Ja tähän hommaan mä oon tommosen luiskakauhan todennut saatavilla olevista vaihtoehdoista niin kuin toimivimmaksi. Ja minäpä lähden ajelemaan tällä tonne työmaalle ja taas sieltä sitten vähän video, että miten homma sujuu. Ajella
koko ajan, niin pitää autella kauhalla. Sitten se etenee pikkuhiljaa. Siitä ei tullut hyvää. Tää nyt on tätä kivipenkkaa, niin kuin näkyy, niin toi on toi ura, mikä tuolla menee, niin se on ihan tommoselle loovitulle kivelle perustettu. Vähän pienempää ehkä murkulaa, mikä tuolla on toi tommonen
kauhasia sieltä jostain välistä aina, että ei sekään sekoista kiveä täällä on, ettei se niitä yhdellä kauhasilla vaan kaikkia nostele. On tällaista, no tää on tämmöstä pienempää murkulaa, mutta tossakin sit kun kauha lähtee luistaan kuin ison kiven päällä, niin eipä siitä mitään lähde, että tolleen nurkalla kun ottaa, niin siitä. Tonne tehdään. Arvioida, että onko sopivasti vai liian vähän. Harvoinhan niitä liikaa tulee, ainoastaan se tietysti, että sit kun on liikaa ja ei sit kaikki istuta, niin sitten tietysti vesakkoa tulee enemmän, mutta tänne tulee ihan karmea vesakko muutenkin, koska vaikka paikoin ainakin oli haapoja oli niin paljon ja niitä jätettiin, mutta myös kaadettiin ja on jo nyt semmonen juuri vesakko, että tossa varmaan parin vuoden päästä se on jo ekan kerran käytävä raivaamassa. Kunhan nyt taimet saa alulle ja sitten se on tehtävä taas semmoisen aikaa, että en mä tiedä, kevät talvella ne löytyy parhaiten ne sitten ne taimet, istutetut taimet. Paitsi sit mihin tulee koivu, niin sit voi kyllä olla niin, että on vähän niinku katseltava lehden aikaa, mutta ne kasvaa kyllä niin paljon nopeammin kanssa. Ne kyllä sitten helpommin löytyy, mutta varsinkin kuusta tai mäntyä, niin kyllä niitä saa etsiä siellä. On sen verran rehevää maata, että tulee sitä heinikkoakin. Niin keväällä kun lumet sulaa, niin ne kyllä on huomannut. Silloin ne löytyy helposti. Kuuset töröttää sieltä ja lehtipuissa ei ole vielä, tai ei ole lehtiä aitoilla ja kaikki heinät ja muut vadelmat on painunut siellä matalaksi. Nyt tuli tommonen taas tollanen, en tiedä siinä on jotain lahoa
se on turha ilmavana silleen, ettei se ei kosteus siellä liiku. Joo. Nyt mä yletän vielä siihen kohtaan, missä äsken oli kone. Ennen olisi saanut taas jo sen kerran siirtyä. Ja sitten siirrellään taas. Vieläköhän siellä siellä kuvaa. Tästä on kiven tuolta puolelle, niin saa sanoa. Äsken loppui yllättäen akku, tai en mä tiedä, eikä se yllättäen se vaan loppuu kamerasta akku. Niin. No tässä nyt näkyy se ala, mikä siinä videoaikana ehti tekemään, että jos se nyt se video tallentui. Katso, jos sai sillalla tehtyä vaikka jonkun videon aikaiseksi. No niin, jes, moikka.